Maa on planeetta, joka kiertää tähteä Aurinkoa. Miljardien vuosien aikana maapallo on muuttunut nestemäisestä, hehkuvasta massasta planeetaksi, jossa on elämää. Nykyään maan pinta-alasta 29% on mantereita ja 71% vettä. Kaikki maapallolla elävät eliöt muodostavat suuren kokonaisuuden, biosfäärin. Mutta miten biosfääri toimii, mikä merkitys sillä on ja millainen on sen tulevaisuus? Vesimolekyyli on kemiallinen yhdiste, johon kuuluu 2 vetyatomia ja 1 happiatomi. Yhdessä vesipisarassa on miljardeja vesimolekyylejä. Veden eri ominaisuudet tekevät elämisen mahdolliseksi. Tutkijoiden mukaan osa maapallon vedestä on muodostunut tämän syntyessä. Osa vedestä on puolestaan tullut maapallolle asteroidien mukana. Veden lisäksi tarvitaan myös hiiltä, jotta maassa olisi elämää. Ilmakehässä hiiliatomit esiintyvät kaasuna, hiilidioksidina. Hiiltä on myös orgaanisissa yhdisteissä, joita kasvit ja eläimet tarvitsevat. Voidaankin sanoa, että vesi ja hiili ovat tärkeitä biosfäärissä. Vesi on jatkuvassa kiertokulussa, jota aurinko ohjaa. Veden kiertokulku on elintärkeä monimuotoiselle biosfäärille. Avoimista vesistöistä haihtuu suuria määriä vettä ilmakehään. Kun kostea ilma jäähtyy, muodostuu vesi, lumi tai raesateita. Kasvit keräävät itseensä vettä, jota ne käyttävät fotosynteesissä, glukoosin valmistukseen. Synteesiin tarvitaan myös suuria määriä hiiltä. Kasvisoluissa hiilidioksidi ja vesi muutetaan energiapitoiseksi glukoosiksi. Soluhengityksessä, joka kuluttaa sokeria, vapautuu kasvuun ja lisääntymiseen tarvittavaa energiaa. Samalla muodostuu hiilidioksidia, joka kulkeutuu takaisin ilmakehään. Eliöt tarvitsevat vettä ja hiiltä. Hiilen biokemiallisten ominaisuuksien vuoksi maapallolle on voinut kehittyä miljoonia erilaisia eliölajeja. Monet eri tekijät vaikuttavat biosfääriin, kaikkiin eliöihin. Auringonsäteily on oleellinen tekijä. Sen määrä vaihtelee riippuen, miten maapallo on kallistunut aurinkoa kohti, kiertäessään ellipsin muotoista rataansa. On laskettu, että auringonsäteilyn määrä voi vaihdella 23%. Näin suuri poikkeama vaikuttaa ilmastoon ja edelleen kasvillisuuteen sekä eläimiin. Vaikutus ei ole kuitenkaan heti havaittavissa. Huomattavat muutokset näkyvät kymmenien, satojen tuhansien sekä miljoonien vuosien aikana. Lämmin ilmasto, jossa on paljon valoa ja eliölajeja, muuttuu kylmemmäksi, pienentäen samalla valon ja lajien määrää. Myöhemmin ilmasto alkaa lämmetä uudestaan. Maapallon historian aikana biosfääri on näyttänyt erilaiselta, aina kulloinkin vallinneen ilmastotyypin mukaan. Biosfäärin syntymiseen on vaikuttanut maapallon oikea sijainti aurinkokunnassa sekä sen etäisyys auringosta. Myös vuodenaikojen vaihtelut, veden ja hiilen kiertokulku, mannerlaattojen liikkeet, tulivuoret, ilmakehä, muut planeetat sekä kuu ovat vaikuttaneet biosfäärin muodostumiseen. Nykyään maapallo on elämiseen suotuisa planeetta,
jollaista ei ole muualla aurinkokunnassa. Venus-planeetalle, jossa lämpötila kohoaa 470 asteeseen, ei voisi muodostua samanlaista, monimuotoista biosfääriä. Maapallolla elää hypertermofiilisiä eliöitä, jotka viihtyvät kuumissa olosuhteissa, jopa 113 asteen lämpötiloissa. Planeetallamme ei tosin ole tavattu eliöitä, jotka selviytyisivät 470 asteissa. Sen sijaan Marsiin voisi kehittyä eräänlainen biosfääri, sillä planeetta on viileämpi. Korkein Marsissa mitattu lämpötila on 21 astetta ja matalin -128 astetta. Maapallo muodostui noin 4,5 miljardia vuotta sitten. Olosuhteet maapallolla ovat vaihdelleet voimakkaasti pitkien aikojen kuluessa. Auringon aktiivisuus ilmenee sykleittäin, jolloin planeetoille kulkeutuu eri määrä aurinkoenergiaa. Auringolla on suuri ja jatkuva vaikutus Maahan niin kauan kuin se on olemassa. Aurinko tuottaa planeetallemme energiaa ja vaikuttaa eri tavoin ilmastoon sekä säähän. Biosfääri vaikuttaa ilmastoon paikallisesti haihtumisen kautta. Vesi sitoo lämpöä, jota vapautuu meristä, järvistä ja metsistä. Haihtuminen sekä suoja, jota puiden latvat tarjoavat auringonsäteitä vastaan, vaikuttavat madaltavasti lämpötiloihin. Kasvillisuudella on merkitys paikalliseen ilmastoon. Suuret metsät ja myös valtameret vaikuttavat laajalti ilmanalaan. Metsät ja meret ovat tärkeä osa hiilen luonnollista kiertokulkua, kun ne pidättävät itseensä hyvin suuria määriä hiilidioksidia, joka on sitoutunut biomassaan. Maapallon biosfääriin kuuluu suuria ja pieniä ekosysteemejä. Meret, järvet, joet ja metsät ovat esimerkkejä isommista. Saaret, lammet ja purot pienemmistä systeemeistä. Biosfääriä voisi kutsua kaikkein suurimmaksi ekosysteemiksi, huomioiden sen kaikki elämänmuodot kaikissa olosuhteissa ja elinympäristöissä. Valtamerien syvyyksistä kuumille lähteille sekä napa-alueille ja alpeille. Jopa ilmasta löytyy elämää. Auringonvalon, veden ja hiilidioksidin ohella ravinnon saatavuus vaikuttaa eliöihin. Ilman ravinteita puut eivät kykene kasvamaan tai lisääntymään. Biosfääriin kuuluvat ekosysteemit, ravintoketjut sekä ravintoverkot. Kasvit käyttävät maasta saatavia ravinteita ja auringonvaloa omaan kasvuunsa. Eläimet syövät kasveja ja petoeläimet muita eläimiä. Sienet ja bakteerit hajottavat kuolleita eliöitä. Näin ravinteet palautuvat takaisin ravintoketjuun. Ketjun eri osat ovat riippuvaisia toisistaan. Biosfäärissä kasvit ottavat ravinteita maasta tai vedestä. Kasvit ovat vuorostaan monien eläinten ravintoa. Maapallolla elää nisäkkäitä, lintuja, matelioita, sammakkoeläimiä, kaloja sekä monia hyönteislajeja. Maaperässä ja vedessä elää sieniä, jotka hajottavat kuollutta materiaalia. Kaikilla eliöillä on oma lokeronsa, jossa ne elävät ja lisääntyvät parhaiten.
Biosfääriin kuuluu huikea määrä eliölajeja, sillä maapallolla arvioidaan elävän 8,7 miljoonaa lajia. Biosfääri muuttuu koko ajan. Auringolla on siihen suuri vaikutus. Lyhyellä aikavälillä katsottuna biosfääriä uhkaa ihmisten toiminta, joka heikentää ekosysteemejä. Tehostettu metsätalous, tuholaisten ja tautien ehkäisyyn käytettävät synteettiset myrkyt sekä yksipuoliset viljelykset aiheuttavat uhkaa monimuotoisuudelle. Maapallo on osa avaruutta. Se muodostui pölystä, joka kasaantui planeetaksi auringon syntyessä. Biosfääri on myös osa maailmankaikkeutta. Jokainen elävä eliö on sieltä peräisin. Maa-alueet, järvet ja meret ovat elinympäristöjä eliöille ja ne luovat yhdessä aurinkoenergian kanssa sopivan ilmaston koko planeetalle. Sen vuoksi meidän on suojeltava biosfääriä, sillä se on ainutlaatuinen koko aurinkokunnassa.